Salla oli just viimeisillään raskaana ja oltiin käyty jo katsomassa loputtoman montaa asuntoa. Sopivaa ei millään meinannut löytyä, kunnes ihan viime metreillä SP-kodin välittäjä sitten vei meidät katsomaan yhtä ihan täydellistä. Ja halusin tuoda teidät tänne ensimmäisenä katsomaan. Huomenna tää menee sitten julkiseksi. Kyllä me tehdään tästä sit tänään se tarjous. Pitää vaan ne laina-asiat pankin kanssa ensin hoitaa. Hei. Pitääks mennä? Joo, Kauppalantie 11B4. Se on se 82/4. Mahtavaa. Mä hoidan asian eteenpäin. Kiitos. Mä laitan taloyhtiön paperit tulee heti kun pääsen koneelle. En mä vieläkään usko sitä todeksi. Mut niin se vaan meni. Yhtäkkiä meillä oli lapsi. Ja sille lastenhuone meidän uudessa kodissa.